Siis varmaan makaa maassa, jalatkin vuotaa kuivia. Todennäköisesti. Joo, nää puskat olikin ottaa myrkkypuskia, niihin ei kannata hypätä, meni henki pois heti. Juomatauko. Hei, Matti. Joo. Mikäs tässä nyt on homman nimi? Meillä on tuo sinkoparti tiellä, tien vieressä kytiksessä, ne räjäyttää sitä ensimmäisen vaunun, ottaa sitten irti vähän tänne taaksepäin. Te ootte siellä katolla ilmeisesti. Joo, se on oikein hyvä paikka. Päästäänkö sieltä nopeasti irti? Päästään. Okei. Katsotaan nyt aika minkälainen joukko sieltä tulee. Jos se nyt oli se ensimmäisen vaunu ja joku pari hassua jalkaväkeä, niin tuhotaan se koko yksikkö ja otetaan irti sitten. Joo. Meillä on koko se nyt aivan jumalattomasti patruunaa. No niin, saa ampua. Eikä tässä sitten muuta kuin Singon laukauksesta tuli auki. Joo. Vaan mietin, että mistä vittusta me saadaan mitään tuli asemaa tähän, mutta emme tarvitse. Kuuluu vai? Juu, kuuluu. Mennään nyt tonne tiiliaidalla vähintään suojaa. Siellä oli myös moottoriääntä, mä en kyllä kuule mitään. Nyt mä en kuule. Kuulostaa vähän joko Bemarilta tai sit se on joku perusajoneuvo. Siellä on sitten Sinko vaan tulee sitten ensimmäisenä. Selvä. Joo, Bemarisian. Suunta 212, pellolla 200 metriä. Puiden takana. Näkyy. Joo, mulla ei ole vielä visuaalia. Nyt näkyy telat. Se ei kyllä sitten keulasta ainakaan meillä pitää. Mulla se tulee vauhilla. No, mutta jos se kessi avaa, niin... Fiksu Sinko valmiiksi. Mä sit hoidan ne, ketä sieltä hyppää ulos. Toinen vaunu tulee tohon tielle oikealla, 20. Riksu tähtää oikein puolin maista, mä katon vasen. Kyllä. Mä veikkaan, että Kremlinilla sinko tohon toiseen. Se toinen jo puuta päin hojaa. Siellä on JV-tä jalkautuu vasemmasta vaunusta. Mulla ei ole visuaalia siihen tällä hetkellä. Tänne minne toi sinko ampu. Siellä on ihan helvetisti JV-tä niitä voimaa. Joo, tää rakennus ei toimi backblastista. Vittu, mä näen mun käden ruudulla, kun mä tähtään. Yksi jos tuli pahasti, niin mistä Kallelle viesti? Ei ollut paha. Vasta ihan pelkkää puskaa, mä en niinku näe yhtään, mitä mä ammun. On kohdallaan vissiin. Se ei murkulaa taakse. Paas. Yksi otti osuma. Joo. Noin sattiin. Päähän osuma. Mä paikkaan. Pidä sää tuli junne. Joo. Yksi haavoittunut. Yksi mies maissa. Nyt koko ampumaan ja kiireesti. Joo, mä lataan aseen. Ei tarvii tulla. Perkele. Tiellä joku vaunu, Marko, näetkö sitä? Lämpäri sit, jos sä rupeet siihen elvyttää, niin sun äijän seisoo se tohon tuleen. Ampumme taloa. Joo, pyytti. Okei, saa. Matti, me ollaan ihan helvetin kova tulen alta täältä. Irti, Marko, irti. Okei. 10 sekuntia. Voi paikata tässä no. Vielä. Tässä on ihan turvallista talon takana.
se suppressaaminen että tällä hetkellä vähän toisinpäin. Joo. No, vedät vaan nappipohjassa sinne vähän saatana väkeä, jos lähdetään liikkeelle. Joo, mennään hetki, mä lataan. No niin, nyt pois katolta nyt. Täältä samasta ikkunasta. Mä suppressaan nopeasti, tuun pois. On vähän hankala tunne. Niin on. Pääsin. Lipas. Tässä oli sinun sininen valmiina liikkuu. Vihreä luokse vielä. Pääsikö ne sinkopartio sieltä irti? Otin muuten osumaan tossa kun mä lähdin irti. Käteen tuli pipi. Pitäkää sitä tietä vielä hetki tukossa. Ohitan. Tästä voi ampua aika hyvin tonne vielä. Pidetään tuli yllä. Tuo on savun takana ihan taas porukka. Selvä. Me tullaan perässä. Aina vielä lisää savua tonne. Sininen irti. Kuulempa parin. Sininen irti. Joo, mä kuulin just vähän samaa. Sieltä ne tulee. Pikku hiljaa. Tuli aika lähellä ääni. Nyt on vissiin. Olisikohan ne länsi? Ei saatana. Haavoittunut pahasti. Ruuvi, savuta tie, jos pystyt. Joo. Odotetaan savua, meidän täytyy mennä tuon tois puolelta tässä, pelkkää pehmeitä suojaa. Me päästään juoksemaan tosta, niin jos mennään vähän vielä taaksepäin, niin sit pääsee sprinttaamaan suoraan yli. Onkohan meillä tuolla, sä oot Iistissäkin vihollista. No periaatteessa sinne jalkauttiin se yksi vaunu, mä en tiedä, onko se ketään. Okei, tiellä savua, mennään. Älkää menkö tielle! Siinä on savua. Okei, no sit jos siinä on savua, niin saa... Ai. Sen tulee luota. No, okei, mennään sieltä, mistä se on. Jaa, kyllä sirpaleet. Pitikään Morgifin tilajantteri. Ruuvi pidä säästä tietä piikillä. Onko Riksu kaikki ok? Kyllä. Näitä vielä savua tuohon mä pitää. Noi, mä olen kunnossa. Joo, sitten liikettä. Pello yli niin, että heilahtaa. Pitäkää konekiväri siihen tien varteen vaikka piikille hetkeksi, mun täytyy vielä vähän paikata. Hetki pieni. Pidät sitä tietä piikille, ettei sieltä tuu ketään. Olleet noilla tuli varmaan joku viivästys. Joo, kyllä vielä äsken puhetta kuuluu, että kyllä joku elossa on, mutta... No meidän savut peittää pahasti näkyvyyden. Hyvä niin. Ihan piipun. Oliko vihreästä joku? Mä kuulin tremmin äsken. Oliko vihreä? Tiedänkö elossa? Northeast.
savu helveni. Tänne vaan Tänne vaan. Täällä sininen. Tänne tuokaa se vihreä tänne päin. Tänne vaan. Laidasta yli. Aijasta yli. Meillä on tossa konekiväri, että pitää tuota tietä piikillä. Okay. Näkyykö se jotain? Mä en pääse läpi tästä. Ei tällä hetkellä. Ääni kuuluu. Lähellä jossa lännessä on vaun. Nyt oli vissi sitä tuota tien länsipuolta. Onko siellä savua vielä tiellä? Ei oo. Ei savua. Mä en heitä savua. Okei, menkö siihen tielle itsellä, se heittäkää se vaan sinne. Joo, jatketaan matkaa, jatketaan matkaa. Nyt mennään. Sininen vaan irtiottoon. Selvä. Ja Riksu herätys, ei sinne omien luokse tarvii tuolla juosta. Mennään omien. Tai tähän luotia muuten sitten. Tähän asemat. Onko valmis? Sininen valmis. Ei meillä ole vissiin southwestistä vihollista. Tulta sinne. Toisaalta oikealle puolelle. Paas. No se tietenkin. Vähän myöhäs vissi. Sininen liikettä. Liikettä? Mikä suojaamaan seuraavalle ojalle? Vihreä suojaamaan seuraavalle ojalle. Outtio. Vähän luottia vimpuu päin. Ruu vielä jää siihen lataamaan, mitä reis. 3-3. Onko näin? Oh. Varmasti tää jää kallelta. Ei, se vaan... Tää nyt kysytään kallelta, miten sille... Mennään tästä tuonne mettään. Ojan kautta mettään. Joo, sininen asemat hetkeks. Odotetaan vihreät. Mettä, nostais. Ne voi häirintää ampuu. Mä luulen, että tuolla edes... Joo, itseks liikettä muuten tuolla... Katsotaan. Missä? Valolla vielä joku vilahti sen. Ai, tuli paas. Joo, liikettä vaan. Sininen ohittaa teidät, meillä on kaikki kunnossa.